Tyytyväisenä tutkimusmatkaani aloin kantaa tavaroitani rannalle. En tiennyt, missä viettäisin yöni, sillä en uskaltanut nukkua paljaalla maalla petoeläinten pelosta. Rakensin itselleni niin hyvän suojuksen laatikoista ja laudoista kuin osasin, ja tein jonkinlaisen tilapäisen majan sen yön varalle. Mihin se tarttui? Äsh! Hei, mahtuuko niihin reppuihin vielä villapaidat? Muistakaa käyttää niitä. Joo. Iltaisin voi olla kylmä. Joo. Ai niin, ne saappaat vielä. Pankaas nyt vähän vauhtia siihen pakkaamiseen. Hop hop. Muistakaa sitä, tehkää tätä. Muista sitten niistä nenäsi villasukkiin, ettei tilustu. Muista sinä olet aamulla tukkasi, ettei tule reikiä. Ei, tulkaas nyt syömään ennen kuin lähdetään. Täältä tulee vielä kumisaappaat. Ei ne mahdu enää. Tuolla tavaramäärällä pärjäisi vaikka vuoden autiolla saarella. Tänään mennäänkin retkelle autiolle saarelle. Minä olen Robinson Crusoe. Minä Perjantai. Jaha. Minä tiedän. Meidän pitää rakentaa maja. Siellä voidaan olla turvassa villieläimiltä. Tämä suojaa auringolta ja sateelta. Keittiössä pitää olla kunnon välineet. Porealtaassa on mukava rentoutua. Tästä tulee oikein kodikas maja. Kyllä elämä luonnossa on mukavaa. Perjantai, tule antamaan vauhtia. Hyvä on. No. Vähän lisää. Hei, ei enää lisää vauhtia. Lisää vauhtia. Nyt minä tarvitsen jotain vahvistavaa. Robinsonilla on nälkä. Perjantailla iso nälkä. Ei täältä löydy mitään syötävää. Robinson viljelee maata. Perjantai kalastaa. Tämä pelto näyttää oikein kuohkealta. Sitten kylvämään. Pääsi karkuun. Heikko juurikasvu. Perjantai, oletko saanut kaloja? Perjantai ei huono kalapäivä. Lauantai hyvä. Riisi kasvaa niin hitaasti, etten jaksa enää odottaa. Haluaisin jotain pikaruokaa. Ahaa. Perjantai näki viidakossa ison leipäpuun.
Missä? Mennään heti. Leipäpuu. Ruokaa. Hyvä, mutta vähän kuivaa. Olisipa jotain juotavaa. Viidakon piilossa märkä lähde. Minä juon ensin. Perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, perjantai, sunnuntai, lauantai, maanantai. Harmi, kun ei otettu mukaan kirjoja, mutta me voimme kertoa tarinoita. Nuotiolla kuuluu aina kertoa jännitystarinoita. Aloita sinä. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Viidakosta kuului villieläinten karjuntaa. Niiden silmät kiiluivat pensaikossa. No, Kuinka kauan me oikein olemme tällä saarella? Minun tekee mieli kuumaa hunajateetä ja rapeaa paahtoleipää. minä haluaisin omaan pehmeään sänkyyni nukkumaan. Miten me koskaan pääsemme täältä pois? Siinähän te olette. Otetaanko me nalletkin mukaan leirille? Ei niitä voi ottaa. Ei niillä ole edes kumisaappaita. Lapset, nyt mennään. Se reppu voi olla vähän painava. En millään olisi jaksanutkaan lähteä. Niin, ulkoilma väsyttää. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Lintu heitti Tuhkimolle puvun, joka oli niin komea ja kaunis, ettei hänellä vielä ollut sen vertaista. Kun hän saapui juhliin tässä puvussa, eivät vieraat tietäneet, mitä ihastukseltaan sanoa. Mutta illalla, kun Tuhkimo lähti pois, hänen toinen kenkänsä putosi linnan portaille. Prinssi otti kengän käteensä. Se oli pieni ja siro ja kultainen. Missä se toinen kenkä on? Sopii. Sitten tukka. Vaihda vaan sen tukka. Tai vaihda koko pää. Hei, sanokaa kumpi sopii paremmin. Aika hyvä. Näytä sitä toista. Ihan kamala. Sinä olet kuin mummo. Kauhea, minkä näköinen minä olen.
Äiti, sinä voisit joskus kokeilla uutta kampausta. Jaa. Millainen kampaus minulle sitten voisi sopia? Kokeile jotain ihan erilaista. Selvä. Nyt minä aion muuttua. Tänään voisimme leikkiä muuttumisleikkiä. Minä olenkin harmaa kuin mummo. Tähän mahtuu paljon muuttumisvälineitä. Vanha maali pitää raaputtaa kunnolla pois ennen kuin laittaa uutta. Tätä voi tarvita johonkin. Näyttää erilaiselta. Katso mitä täällä on. Tuhkimon jalka. Nyt meidän pitää löytää Tuhkimo. Au! Älä aja niin kovaa. No, onko tämä sopiva vauhti? Hei! Hän tarvitsee selvästi muutosta. Hän on vähän kalpea, vai mitä? Hän on tuhkan harmaa. Entä jos hän onkin Tuhkimo? Ei sovi. Sitä paitsi hänellä on jo 2 jalkaa. Pitää laittaa vähän poskipunaa. Noin ja noin. Mitä mieltä olet? No, kyllähän nyt on kauniimpi. Hei, pysähdy. Hyvä on. Kengät puuttuvat, mutta sääriluut ovat tallella. Hän on liian luiseva. Tuo hänet tänne muuttumisleikkiin. Luomme hänelle hetkessä pehmeämmän ulkomuodon. Noin. Ja ops. Nyt eivät luut enää kolise. Purkista saa vähän väriä kasvoihin. Noin. Nyt hän näyttää iloisemmalta, vai mitä? Seuraava asiakas. Tuo synkkä ilme aiheuttaa ryppyjä. Noin, nyt näyttää paremmalta. Ei taida sopia. Onko tämä häntäpää vai pääpää? Nyt piirteet tulevat paremmin esiin. Ei sovi. Täydellisen miehekäs vaikutelma. Ei sovi. Tämä kampaus sopii mainiosti pitkäkaulaiselle. Niin. Mutta tämä jalka ei taida sopia pitkäjalkaiselle. Ei sovi. Hei! Tältä tanssijalta puuttuu toinen jalka. Puuttuu jalka. Hän on varmaankin Tuhkimo. Pitele häntä, niin minä kokeilen tätä jalkaa. Se sopii. Tuhkimo löytyi. Hän on oikea Tuhkimo. Niin. Oletpa sinä väsyneen näköinen ja vähän kulunut. Sinä kaipaat hieman kohennusta. Aloitetaan kampauksesta. Tule.
Figaro, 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 Figaro. Hei, anteeksi. Figaro, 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 Figaro. Ja minkälainen leikkaus saisi olla? Ehkä jotain nuorentavaa. Noin. Lue vain rauhassa karhujen lehteä. Figaro, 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 Figaro. Figaro, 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 Figaro. La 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 la. Au! Pane pois ne sakset. Oi, anteeksi, pikkuvamma vain. Se voidaan korjata hetkessä. Noin, noin. No niin, hiukset ovat kunnossa. Sitten on kasvojen vuoro. Anteeksi. Noin. Luonnon kosmetiikka on parasta. Tämä rauhoittaa ihoa. Noin. Tämä antaa väriä poskiin. Ja tämä kirkastaa silmät. Sitten vielä kasvonaamio ja pian olet kuin uusi karhu. En halua olla uusi karhu. Haluan olla oma itseni. Hei, minä tulin jo. Isä! Isä, katso millaiseksi äiti on muuttunut. Älä välitä, äiti. Kyllä se siitä suoristuu. Oikeastaan sinä olet ihan hyvä sellaisena kuin olet. Olenko? Niin sinäkin. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Timantti. Oikea jättiläistimantti. Tutkitaanpas ensimmäinen potilas. Mikäs teitä vaivaa? Yhtäkkiä valot sammuivat. Hitaat askeleet lähestyivät pitkin käytävää. Jokin välähti pimeässä ja sen jälkeen karmea huuto halkaisi ilmaa. Oi ei, apua! Missä se on? Mikä on kadonnut? Minä olen kadottanut sormukseni. Missä ihmeessä Mitä on tapahtunut? Milloin se oli sinulla viimeksi? Oliko siinä timantti? Minne se on voinut hävitä? Ei. Nyt kaikki etsimään äidin sormusta. Ahaa, tänään siis etsimme kadonnutta timanttisormusta. Minä olen salapoliisi Hölminen. Sinä saat olla apulaiseni tohtori Vatsanen. Mielelläni, Hölminen. Mutta mistä tiedät, että se on juuri timanttisormus? Koska ihmiset kirkuvat noin kovaa vain, kun he kadottavat timantteja. Nerokasta. Nyt on jo keskiyö.
Sormus katosi joskus aamun ja illan välillä. Nerokasta. Aivan. Meidän on kuulusteltava epäiltyjä. Ketkä ovat epäiltyjä? Kaikki, jotka ovat kiinnostuneita sormuksista. Nerokasta. He kaikki ovat epäiltyjen listalla. Kenelläkään ei ole sormusta. Nerokasta. Missä olitte aamun ja illan välillä? Mitä olette syönyt aamun ja illan välillä? Täällä on paljon sormenjälkiä, mutta ei yhtään sormusta. Johtopäätös, sormus on piilotettu. Vatsanen, mihin sinä piilottaisit timanttisormuksen? Nokkelaa. Siellä on jotain. Avaa se. Sallitteko, että lainaan harkkanne? Kiitos. No, mitä siellä on? Voi, ei se olekaan sormus. Ei, mutta tämä on tärkeä vihje. Sormus aiotaan salakuljettaa ulkomaille. Nyt äkkiä satamaan. Nämä ovat kiviä, mutta ymmärtääkseni ne eivät ole jalokiviä. Nerokasta. Täältä löytyi uusi todiste. Nappi. Nappi, joka ommellaan langalla. Nyt minä keksin. Vatsanen, me tarvitsemme johtolangan. Nerokasta, Hölminen. Se on johtolanka. Meidän on löydettävä langan pää. Etsi sinä sieltä, niin minä etsin täältä. No, lähdetään. Johtolangan pää. Haloo, haloo. Kuuluuko? Haloo, Missä olet? täällä. Ai, Au. täällä on uusi johtolanka. Se on villainen. Vatsanen, tutki sinä tätä. Hyvä on, Hölminen. Mitä täällä tapahtuu? Katso. Oi, onko poliisi löytänyt syyllisen? Ei sormusta, vain rannerenkaat. Hän on väärä syyllinen. Nerokasta. Jatketaan tutkimuksia. Täältä löytyi uusi johtolanka. Nerokasta, Hölminen. Se on todellakin johto.
Seurataan johtoa. Vakoilija. Onneksi olemme naamioituneet. Vatsanen, huomaatko mitään erityistä? Olen pahoillani, mutta en huomaa mitään. Sepä se. Täällä ei ole mitään. Lattialla ei ole edes yhtään roskaa. Minne roskat ovat kadonneet? Seurataan johtolankaa. Lähestymme ratkaisua. Siinä se on. Voiko pölyn imuri olla syyllinen? Tutkitaan. Täällä. Sormus löytyi. Äiti, me löydettiin se. Ihanaa. Joku oli siivannut sen pölynimuriin. Niin. Oho. Luullakseni timanttisormuksen puhdistaminen pölyn imurilla ei ole järkevää. Nerokasta. Ystäväni. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa, seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Missä ihmeessä se poika viipyy? Koulu piti päättyä jo tunti sitten. Ei tiedä, vaikka olisi jäänyt jälki-istuntoon. Hyvä. Tee näitä lisää. Hyviä omenoita. Omenapiirakka. Wilhelm Tell oli rohkea ja taitava jousimies, joka melkein aina voitti jousiammuntakilpailut. Eräänä päivänä hän lähti pikkupoikansa kanssa ostoksille kaupunkiin. Vihdoinkin. Voi ei, mitä sinulla on tapahtunut? No kun Peteä kiusattiin taas koulussa. Minä menin puolustamaan ja jouduin tappeluun. Se oli rohkeasti tehty. Äidin ritari rohkea. Tunnen itseni tänään hyvin rohkeaksi. Hui, tuo näyttää uhkarohkealta. Oho, ole varovainen. Olen. Ei tässä ole mitään pelättävää. Täältä ylhäältä näkee kauas. Ja täältä voi helposti pudota. Oi ei. Mikä lento. Ja pehmeä lasku. Päivää. Hauska tavata. Siinähän on sopiva hattuteline. Mahtava hattu. Mutta aivan tyhjä. Kuunnelkaa kaikki ja ottakaa huomioon hänen majesteettinsa keisarin nimessä
te näette tämän hatun tänne pystytettynä, hänen majesteettinsa käsky on, että te polvistutte ja paljastatte päänne käydessänne sen ohitse. Joka kieltäytyy, sitä rangaistaan. Mitä tämä Mirkka? Muu! Mitä järkeä on tervehtiä tyhjää hattua? Tämä on loukkaus vapaalle kansalle. Meidän on noustava tyranneja vastaan. Minä olen Wilhelm Tell. Sinä saat olla Wilhelmin pikkupoika. Hyvä on, isä. Kumartakaa. Eivätkö he kumarra? Wilhelm Tell ei kumarra tyhjiä hattuja. Eikä Wilhelm Tellin pikkupoika. Kun ette kumartaneet hattua, saatte rangaistuksen. Sinun pitää pysyä punaisen viivan takana ja osua omenaan. Eläköön Wilhelm Tellin pikkupoika. Poika, olen ylpeä sinusta. Teidän armonne, prinsessa Matilde. Nöyrin palvelijanne. Polvistukaa. Mitä hän aikoo tehdä tuolla miekalla? Nyt kävi kumminkin hullusti. Muista, että sinä olet aina ollut minun paras ystäväni. Täten julistan sinut Wilhelm Tell ritariksi. Täten julistan ritariksi myös sinut, Wilhelm Tellin pikkupoika. Te olitte hyvin rohkeita. Älä kerro, mutta minä pelkäsin vähän. Niin minäkin. Poika, minä olen ylpeä sinusta. Sinä olit kuin oikea ritari.
Kiitos teidän armonne. Hyvin ritarillinen olo vai mitä? Niin, mutta voimille se otti. Luulen, että huomenna en jaksa olla kovin rohkea. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, Turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, Turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Tätä minä en muistakaan. Hei, tämä on kiva peli. Pelataan. Eikä, minä haluan nyt maalata rauhassa. Äiti, pelataan. En ehdi nyt. Mitä minä sitten tekisin? Ei aina tarvitse olla tekemistä. Olet vaan kaikessa rauhassa. Isä, pelataan. Täällä on vähän kiire. Anna minä teen tämän nyt ihan rauhassa. Mitä sinä teet? Luen. Pelataanko jotain? Anna minä nyt luen ihan rauhassa. Hyvä on. Kukkakimppu ilahduttaa aina. Onko sinulla paha mieli? Ei. Miten niin? No, kun sinä istut täällä ihan yksin. Minä haluan olla yksin ja katsella tähtiä. Vai niin? Tareki saratätä ja Syre loraustettä. Herkullista. Tie karhun sydämeen käy vatsan kautta. Minne hän on kadonnut? Onko sinulla nälkä? Ei.
Jaa, minä kumminkin toin sinulle syötävää. Ole hyvä. Ei kiitos. Minä haluaisin nyt olla mieluummin yksin. Miksi? Joskus sitä vain haluaa olla yksin. Nyt minä keksin. Soitan serenaadin. No, missä hän nyt on? Riitti. Noin. Ja sitten polttoainetta. Vielä mahtuu vähän. Mitä sinä teet? No, ei kai se sinua kiinnosta. Kyllä kiinnostaa. Vesisäiliö on täynnä. Avaruuskumi on vahvempaa kuin naru. Mitä sinä sillä teet? Ei kai se sinua kiinnosta. Kyllä kiinnostaa. Happisäiliöt on kunnossa. Minne sinä menet? Menen yksin avaruuteen katsomaan tähtiä. Valmiina lähtöön. Sulkekaa luukut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oliko hyvä lento? Oikein hyvä. Näitkö tähtiä? Minä näen vieläkin tähtiä. Hei, nyt meillä olisi aikaa pelata jotain. Ei nyt. Me haluamme olla ihan rauhassa. Näkyykö karhujen tähdistö? Näkyy. Iso karhu. Ja pieni karhu. Oi. Avaruus on ihmeellinen. Niin. Avaruus on ääretön. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo
saavuttanut. Sitä. Niin, ja. Sitähän sanotaan, että jonkun on aina pakko jäädä toiseksi. No ei siinä auta sitten muu kuin ponnistella. Kovemmin vaan. Jänis pilkkasi kerran kilpikonnaa, kun tämä laahusti niin hitaasti eteenpäin. Kilpikonna haastoi jäniksen kanssaan kilpajuoksuun. Mikä nyt on? Minua ei taaskaan otettu joukkueeseen. Perhekriisi. Hei hei. Minä en ole tarpeeksi hyvä. Älähän nyt. Ensi kerralla sinut varmasti otetaan mukaan pelaamaan. Sinä olet ihan tarpeeksi hyvä. Enkä ole. Jos harjoittelet, sinusta voi tulla maailman paras. Ei, katso mitä täällä on. Oi, kuinka hienot. Laita nämä uudet supertossut jalkaan, niin lähdetään yhdessä kuntoilemaan. Ahaa, tänään siis kuntoillaan. Sinä voit kuntoilla, mutta minä aion olla maailman paras. Paikoillanne. Valmiit? Hep! Yleisö istuu jo jännittyneenä katsomossa, kun urheilijat vielä valmistautuvat huippusuorituksiinsa. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Tervetuloa kaikki katsojat suoraan lähetykseen. Arvokkaat palkinnot odottavat ottajansa. Tuomarit ovat valmiina antamaan pisteitään ja toimitsijat mittaamaan uusia ennätyksiä. Nyt yleisö kohahtaa. Kisatuli sytytetään. Soihdun kantajana on Jänis Loikka. Yleisö odottaa jännittyneenä lähtölaukausta. Pitkän matkan pikajuoksuun osallistuvat ennakkosuosikit Väyrä Koiranen ja Mercedes Kaasu. Uutena tulokkana nähdään radalla 2 supertossulla varustautunut Karhupunainen. Ja nyt lähettäjä nostaa starttipistolin ilmaan. Ja niin kilpailijat apaisevat matkaan. Karhupunainen saa loistavan lähdön. Se kiitää kuin nuoli. Sen kintereillä tulevat tasaväkisesti Väyrä Koiranen ja Mercedes Kaasu, mutta Karhupunainen jättää ne selvästi taakseen. Se kiihdyttää vauhtia ja kasvattaa etumatkaa. Loppusuora alkaa. Toisesta sijasta käydään hankala taistelua, mutta Karhupunainen voittaa. Ja ne toisessa suorastaan lentää maaliin. Nyt Karhu on voittaja! Karhu on voittaja! Kuntoilu alkaa. Yksi, kaksi, yksi. No. Yksi, kaksi, yksi. Pituushyppykilpailun jännittävä finaali on alkamassa. Ensimmäinen kilpailija verryttelee, keskittyy ja hyppää. Hyppänne! Ja hyppää pitkälle! Loistava hyppy! Ja katsotaanpa mitä pisteitä tuomarit antavat. Mahtavat tyylipisteet! Yksi, kaksi. Maksi. Yksi, kaksi. Maksi. Ja nyt on vuorossa pituushypyn ennakkosuosikki Jänis Loikka. Hän ponnistaa ja lentää kauas! Loistavaa! Tässä meillä on selvä mitalisti ja huippupisteet! Ja sitten kisan viimeinen osanottaja, kovakuntoinen Karhupunainen. Hän ponnistaa ja lentää kauas! Ylivoimainen hyppy ja ennätyspisteet! Kultamitali on ratkettu! Ei kultamitali. Yksi, kaksi. Vahvemmaksi. Yksi, kaksi. Vahvemmaksi. Ja nyt kuulan työntö paikalla keskittymässä Karhupunainen. Hän asettaa kuulan tukevasti käteensä, pyörähtää vauhtiin ja työntää. Kuula lentää mahtavassa kaaressa
kauassa! Kauas, todella kauas! Vahvemmaksi on 3 ja 4 on joo. Vuorossa on kisojen viimeinen laji, korkeushyppy. Ensimmäinen kilpailija ylitti riman. Toinen kilpailija ponnistaa ja yli. Kolmas kevyesti yli. Karhu Punainen jättää tämän korkeuden väliin. Hän on pyytänyt nostamaan riman todella korkealle. Ja nyt Karhu Punainen hyppää ja yli. Tämä tossu on liian hyvä! Ehkä se on maailman paras. Auta minut ulos täältä! Usko, että olen vielä tarpeeksi kunnossa. Apua! Tossu on tullut hulluksi! Tee jotain! Hyvä on. En tiennyt, että sinä olet noin vahva. Vahva kuin karhu. Oikeastaan nämä mitalit kuuluvat sinulle. Kiitos. Se oli reilusti tehty. Kiitos. Joko lähdetään? Vauhtia, vauhtia. Miksei sinulla ole uusia tossuja? Voi tulla liian kova vauhti noilla uusilla. Sinä et pysy perässä. No, ehkä sittenkään ei aina tarvitse olla maailman paras. Minulle riittää, että minulla on karhun voimat. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Ai. Siinä se nyt on. Voi. Nyt alkaa tuntua joululta. Ai mitä äidin pikkutonttu. Sitten vielä joulukuusi. Niin. Ja tämä pikku tonttu saa nyt lähteä vähän turvallisempaan paikkaan. Tästä tuli aika hieno vai mitä? Näytä. Annatko sinä sen minulle lahjaksi? En. Minä annan sen äidille. Äiti on ollut kaikista kiltein. Tyttö sytytti taas uuden tikun. Samassa hän huomasi seisovansa mitä kauneimman joulukuusen edessä. Kuusessa tuikkivat 100 kynttilät ja kirjavat koristeet. Lapset tulivat mökin luo, joka oli tehty piparkakuista ja katettu leivoksilla. Sen ikkunat olivat silkkaa sokeria. Hei lapset,
Te saatte nyt hoitaa vauvaa vähän aikaa. Meillä on paljon tekemistä ja koristelu kesken. Eikä. On meilläkin tekemistä. Jouluna pitää olla auttavainen mieli. Ja onhan jouluvauvojenkin juhlaa. Joo sitten. Onhan täällä kilttejäkin lapsia. Varovasti. Nyt on joulu. Jouluna pitää koristella paljon ja auttaa vauvoja. Niin, täällä on kilttejä karhuja. Niin on. Molla-Maija näyttää onnettomalta kuin tulitikkutyttö. Raukalla on varmasti kylmä. Meidän pitää auttaa sitä. Nyt yhtä aikaa. Jop. Auttaminen ei olekaan ihan helppoa. Niin. Onkohan koristeleminen helpompaa? Anteeksi, mutta voisitko nostaa vähän leukaasi? Vähän ryhtiä jouluna. Solmi sinä sieltä. Ei kai tämä kiristä. Noin. Onko siinä mukava olla? Nyt koristellaan. Vähän joulumusiikkia. Ja kullan kimallusta. Ja hiuksiin hopean hohtoa. Voi kuinka kaunis. Kaunis Molla-Maija. Molla-Maija? Jos se onkin Molla-Maria, joulun Molla-Maria. Marialla on aina vauva. Jouluvauva. Liian iso, liian punainen. Tämä on sopiva. Niin. Noin. Minä olen Itämaan tietäjä. Vien lahjaksi rahaa, hajuvettä ja jalkavoidetta. Ole hyvä. Pelataan vielä. Ja sinä kortit. Mitäs tänne tonttujen pajaan kuuluu? Moi. Tarvitseeko meidän ollenkaan koristella joulukuusta, kun meillä on näin hieno jouluvauva? Äidin oma joulupaketti. Menkääpäs nyt saman tien koristelemaan se piparkakkutalo. Piparkakkutalo kuulostaa herkulliselta. Tuoksuu hyvältä. Ja maistuu hyvältä. Tie piparkakkutaloon kulkee synkän metsän läpi. Meidän pitää varoa noitaa. Noin. Paras jättää polulle jälkiä, että löydämme takaisin kotiin. Hei. Ei kannata jättää sellaisia jälkiä, jotka lintu voi syödä. Katso. Noita on vanginnut vauvan taloonsa. Koristeleminen on hankalampaa, kun sen sisällä istuu vauva. Arvasin oikein. Se ei ole vielä tarpeeksi lihava. Miksi sen pitäisi olla lihava? Että noidalla olisi enemmän syötävää. Oho. Vähän lisää piparkakkua. Ole hyvä. Entäs sinulle? Ei, sinä taidat olla jo tarpeeksi lihava. No niin, nyt työhön.
Se kaipaa vielä jotain lisää. Noin. Ikkuna ja katto ovat kunnossa. Hei, piipusta pitää tulla savua. Selvä on. Hienoa, mutta nyt pidetään ruokatauko. Pidetään vaan. Samalla voimme auttaa vauvan ulos talosta. Hyvä ajatus. Tämä auttaminen alkaa jo maistua vähän siirapilta. Mitäs tavaroita täällä lattialla on? Jotain tonttujen jättämiä merkkejä varmaan. Nopeasti, ennen kuin noita tulee. Hei, tulkaa kaikki katsomaan. Minne piparkakkutalo on hävinnyt? Jouluna tapahtuu ihmeitä. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua, vanha kuoma.